Mika Häkkiselle toinen keskeytys tällä kaudella oli luonnollisesti pettymys. Jari Porttila sai puristetuksi maailmanmestarilta kommentit kisan jälkeen. Kilpailu oli vasta puolivälissä, kun maailmanmestari Mika Häkkinen poistui tallialueelta saaden peräänsä satoja lausuntoja kärttäviä toimittajia. Tässä tilanteessa Mikan ainoa tavoite oli päästä mahdollisimman nopeasti autolle. Keskeytys oli jo toinen perättäinen. Tästä alkoi meidän kilpajuoksumme maailmanmestarin perässä. Mika! Mika! Ei. Muutama sana, mitä siinä tapahtui? Oot sä kyllä sinnikäs siis, ei muuta voi sanoa. Pakko paino. Siis hei, kato, siinä meni jotain taas koneistosta. Se ei jaksanut enää vääntää ja se loppujen lopuksi pamahti just ennen kuin mä tulin varikolle. Ja harmittaa aika vietävästi. No arvaa. Kiitti Mika.